Moro! Nyt olisi aika taas hakea uutta vehjettä. Ihan niin kuin niitä ei täällä olisi tarpeeksi jo. Mä oon joutunut tuossa aamulla jo käymään hakemassa ton trailerin ja herättelemään tää autohenkiä. Siitä mä en kerennyt mitään kuvaamaan, kun tuli vähän kiire lähtö. Mutta tänään olisi vuorossa kaivurihaku. Koska sitä mulla ei vielä oo. Ja semmoista mä tarviin, kun täällä pitää tehdä salaojia ja pihanmuokkausta ja kaikenlaista. Niin, ja mä tulin siihen tulokseen, kun mä kattelin noita vuokraushintoja 120 päivä. Ja semmoista mä otan täällä pari kuukautta, niin se maksaa saman verran kuin tommonen kiinalainen kaivuri. Niin. Onhan se kivempi kuin omistaa jonkun. Ja kello on tällä hetkellä 10.16 ja mun pitäisi tossa lähikunnassa olla 10.45 hakemassa kaveri messiin. Niin ei tässä nytkään ole mitenkään älyttömästi aikaa, tästä ajaa melkein parikymmentä minuuttia siihen. Ja mun semmonen 10 minuuttia tässä aikaa touhuta. Mä tarviin sinne ainakin liinoja mukaan. Sitten mä ajattelin ottaa semmosen hätävaran tohon, kun tosta autosta ei ikinä tiedä, mitä sen kanssa tapahtuu. Ja ai niin, mulla on tuolla autonkin sisällä vielä öljytynnyri, mikä mun pitäisi ottaa pois. Ja no tästä tulee hiukan kiire tälläkin kertaa. Niin kuin arvata saattaa, niin se ei ole mikään yllätyshomma se. Ja sitten tuo auto on niin saakeli romunen sisältä, mun täytyisi hiukan sieltä kerätä vanhoja roskia pois. Ja mun pitää ottaa mukaan, niin mulla on pitäisi olla tuolla auton sisällä polttoainesuodatin uusi. Niin mä ajattelin ottaa siihen tommoset isot pihdit mukaan ja sitten jonkun perus räikkäsarja, että jos toi nyt lahoo jonnekin, niin mä saan hiukan edes jotain tehtyä sen kanssa. Mutta eihän me nyt tässä niin kauas olla lähdössä, että semmonen 80 kilometriä suuntaansa. Et yllättävän läheltä normisti, kun mä lähden hakemaan jotain, niin sinne on vähintään pari tuntia ajamista. Tällä kertaa löytyisi yllättävän läheltä, mikä yllätti hiukan muakin. Mut hemmetin hyvä, koska noi reissut aina kun sä ajat 8 tuntia jonnekin, niin ja sit sulla on perässä vielä joku järkyttävä vehje ja keskityt ja touhuut siellä kaikenlaista. Sä oot ihan loppu sen jälkeen. Mut nyt ehkä tällä kertaa niin mä en välttämättä ole niin loppu ton reissun jälkeen. Mut mä en enempää jaarittele, koska mun täytyy oikeesti alkaa hommiin, mun loppuu aika tässä. Niin mä keräilen kimpsut ja kampsut kasaan ja lähdetään auton kanssa liikkeelle. Niin toi öljytynnyri mun pitäisi saada vekeä täältä. Tää etumainen mikä täällä on, niin täällä on jäteöljyä varmaan 140 litraa, 150 litraa. Jätät saa mistä edes kiipper. Pakko etsiä joku pattinki tai joku mihin mä saan laskettua se. Tai jos mulla on tohon ei mä tiedä. Katsotaan, mä otan jonkun vehkeen minkä mä keksin, niin katsotaan laskea se sen kanssa. Eiköhän se tohon päälle kun nostaa ja laskee, niin eiköhän se sieltä tuu. Jos sen vaan saa Pitäisikö tuohon ottaa vielä toinen puu? Älä kaadu siitä nyt. Mä otan toisen puun vielä. Tosta noin. Ui vittu! Sehän kaatus. Tuli sentään pois. Nostetaan pystyyn. Noin. Liikutellaan tätä sit eteenpäin se kaivurin kanssa, minkä mä haen tuolta, niin mä en rupea tätä käsi sen enempää enää runnomaan.
Olisi se pitänyt arvata, ettei se sieltä niinku alastuu mitenkään muuten kuin tälle. Laitetaan siihen lepäämään. Tää on tyhjä. Tää ei paina mitään. Noin saa olla tuolla. Noin, ja sen takia, miksi mä otin nää pois, niin koska tänne tulee niin paljon painoa tohon Mersun perään, että tänne ei tarvi mitään ylimääräistä. Sitten mä putsaan vielä tuo auto sisältä suurimmat roinat pois, niin päästään likastamaan se uudestaan sitten tämän päivän aikana. Miten autoihin aina kertyy kaikkea saakeliin ryönää niin paljon? Tossa on toi polttoainesuodat, niin se on ihan hyvä olla. Noi tohon vielä. Sitten alkaisi varmaan olemaan semmonen, ei tää mikään siisti on, mutta sen verran, että tänne mahtuu pari ihmistä istumaan. Se on tarpeeksi hyvä. Sitten mä keräilen työkalut ja sit lähetään. Nyt on kaikki työkalut mitä mä tarviin, eli pulttipyssy. Sitten on isot pihdit ja jakoavaa ja sitten on tommonen räikkäsarja. Jos niitten kanssa selvitään tästä reissusta, niin hyvä on. Nyt lähetään. Nyt meikäläinen lähtee ajamaan suoraan kohti tuntematonta 80 kilometrin päähän. Se on sen verran lyhyt matka, että mä en varmaan pysähdy yhtään missään. Niin katsotaan sitten taas siinä kohtaa, kun päästään ehkä jopa näkemään kaivuri seuraavaksi. Nyt ollaan minuutin päästä kohteesta ja siellä pitäisi odottaa kiinalainen minikaivuri, yksisylinterinen dieselkone. Se pitää kuulemaan ihan järkyttävää ääntä, niin kuin kaikki ketä hiukan koneista jotain tietää, niin voi kuvitellakin miltä yksisylinterinen dieseli kuulostaa. Mut nyt käännytään tähän tielle mistä se tulee. Ja sen pitäisi olla tässä jossain. Pihalle kuulemma ei kannattanut ajaa, kun se on ihan täynnä savea. Ja tän Mersun kanssa sen varmaan ajaa, koska tää jää sinne kuin tauti. Oho. Siinä se on. Ja mä oon tämmöstä aikaisemmin nähnytkään. Kyllä se siihen mahtuisi nätisti. Menis siellä varmaan munkin trailerilla. Joo, ei jarruttamalla. Mä sitä alan kuskaa. Joo. Laitetaan siihen parkkiin, niin pääsee ihmisetkin ohi täältä näin. Sitten tulee liikkeen on hiukan se hätäisen oloskin ensin. Joo. Tämä niinku kääntyy tästä ja tosi hiljaa, mutta sit kun aina vähän enemmän, niin tulee vielä Niin. se avaa kaikki kyllä toimii. Saa se vaikka kaatumaan. Yllättävän vähän se kolkottaa tämmöiseksi. Mä ajattelin, että se pitää ihan järkyttävämmin.
Sulla on muutama näitä ollut vai? Juu. Joka kerta oikeastaan, kun tulee joku tänne taloon, toteaa, että tänne tarvitaan. Sit kun ei sitä kannat jättää tuon suuliin. Sit kun sä pidät sitä siellä, Niin. 3 vuoden päästä sille ei tee enää yhtä mitään. Niin se varmaan on. Munkin piti aluksi, mä katsoin paljon näitä, mä tilaan Kiinasta tämmösen, mut sit kun sieltä rupes ne kiinalaiset myyjät lähettää jotain persekuvia, niin mä ajattelin, että vittu, et en... Se on Juuka hankala konsepti. Joo, jos ei... Yritin 2 kertaa ihan omin päitä, mutta ei siitä oikein mitään tullut. Okei. Mut sit kaveri on niitä pari tilannut ja se tulee mullekin yhden. Joo. Siitä omia videosarjoja. Niin saiskin, kun lähtis semmoista tilaamaan. Mut sit näissä on tietysti se helppo, että nää kun on ollut käytössä hetken, niin tähänkin on vaihdettu nyt Eurooppa-öljyyn ja Joo. jonkunnäköinen paluun suodatinkin muistaakseni laitettiin, mutta mä en nyt muista ihan tarkalleen, että menikö se tukkessa ja otettiin pois. Mä en löytänyt sitä, eilen mä sitä käin. Joo. Mut nimeltä tämä on nyt 2022 vuotta. Tampereella on se liike, mikä näitä myy. Joo. Tosta menee valot päällä vai? Joo, tämä yksi. Joo. Urakkavalo. Joo. Nyt kun ruppaa rahahomma. Niin. No just näin. Tosa se vehje on. Pienempi mitä mä oletin. Mutta aika hätäisen oloinen noi liikkeet kun myyjä näytti, niin hitto toi lähtee nätisti joka suuntaan. Eiköhän ton kanssa yhdet salaajat kaiva. Ja suunnilleen 1000 kilota painaa. Nyt mä käydään vielä kattoo noita eri kauhoja ja lisälaitteita mitä tulee. Niin tässä on lisälaitteet mitä tulee mukaan. Tuommoinen maapora saa just jotain äitätolppia sun muita väsättyä, jos mieli tekee jossain kohtaa. Sitten on pienempi kauha ja tuommoinen pyörittäjä. Se kuuluu toi pyörittäjä tähän aitatolppaan, kun toi pyörii toi vehje. Ihan hyvät laitteet. Ainoa mikä tästä puuttuu, mikä täytyy itse varmaan kyhätä, niin on toi semmonen routapiikki, että saa revittyä noita kantoja irti. Toivottavasti. Mut otetaan noin mönkiällä kyytiin, ei noit jaksa kantaa kukaan. Kaivurimyyjältä löytyy myös tämmönen majori. Tää on oikein ramia pyssy. Oli kuulemma 4-pyttysellä koneella eikä 6. Mut kyllä tääkin perkaa aika hyvin. Tommonenkin täytyisi joskus hommata tommonen kunnon raktori. Sen kanssa olisi nätti painattaa tuolla. Mut siihen vielä ei mun rahkeet riitä ihan hetken. Mut nyt myyjä lähti hakemaan noi lisäosat tai lisälaitteet, mikä tuli mukaan tuon mönkijän kanssa tosta noin, niin laitetaan ne kyytiin ensimmäiseksi ja sitten pistetään tää urakkamallivehje tonne noin lavetille ja lähdetään takaspäin jonkun ruokapaikan kautta, koska tänään ei ole vielä kerennyt syömään mitään. Siitä tulee vehkeet. Pistää ne vitoon. Työkintaat käteen ja viton kontti auki ja tavarat sinne. Mitäköhän tämmönen painaa? Hiukan painaa. Se karkasti. Tää painaa yllättävän paljon.
se itse? Voimaa ajaa se. Tästä varmaan liikkuu eteenpäin. Siihen loppus menoa. Joo. Kokeile, jos se tulee alas. Täytyy laittaa siis sitä hydrauliikkaa. Nyt on edessä ihan taatista. Ihan ei noussut, täytyy hydrauliöljyä vähän lisätä, kun toi puomi vuotaa. Ja sitä ei ollut tarpeeksi, niin ei ollut kauheasti voimaa. Mutta laitetaan sitä lisää jollain konstilla ja koitetaan sitten ajaa toi uudestaan. Se on niin, ja se rehellisesti sanoisi, paskas paikassa. Ja se on tommosilla kiinalaisilla pikkukätisillä tehty. Meistä kumpikaan liity siihen porukkaan. Ei oikein. Tää virtalukko on vähän pois tieltä. Saadaan kaadettu tonne. Aika ahdas paikka. Jos se sinne menisi. Kyllä sen sinne saa kaadettu. Oho. Tuli vahat päähän samaan aikaan. Kyllä sehän eri kepperi Voittaa. Ei ainakaan vielä ole näpit märät. Meillä on hyvä tilanne. Tänään Hyttynen yrittää poskea. Onko se jotain mittakohtaa? On. Mut sanotaan näin, että mä en ole ihan varma missä kohta se on. Oi vittu. Tästä 20 litran pytystä on tosi hyvä katsoa. Niin on toi. 3 litraa säiliö. Se on tehty tohon. Joo. Ai vittu. Kokeilemassa se selviää. Niin selvi.
uusi yritys. Ei saa, täytyy käyttää tämän päin. Mä menen eteenpäin hiukan. Huhhuh. Mielelläs sillä, ettei se olisi yhtään takapainoinen, kun sit on kyllä paskaa ajaa, kun se Niin joo. menee kuin kärpäslätkä perä. On kärpäslätkä vittumainen perässä. Oh. Kyllä se on ylvään näköinen. On se hieno vehje. Jaha, sit maksukunto ja lähdetään takaspäin. Sitten pistetään kaivuri liinori kiinni ja lähdetään painattamaan takaisin kotia. Tänne oli kyllä kiva lyhyt matka oikeesti. Saakeli kun yötä myöten normisti saa ajaa, niin siinä on vissi ero. No. Viimeinen nurkka kiinni ja sitten päästään painattamaan takaisin. Ai että. Mä kaivan tän kanssa heti suoraan koko piha auki, niin on vaimo ihmeessä sen jälkeen, että tulee töistä, että mitä on tapahtunut. Katsotaan nouseeko tää täältä ylös. Nyt on kaivuri kyydissä. Homma rulettaa. Nyt lähdetään pahtamaan takaisin pieni pätkä kotioon ja puretaan toi vehje. Toivottavasti ei kaadeta, sitä oli äskenkin aika lähellä, kun nostettiin kyytiin, että tulee alas koko paska. Mut kaikista halvin ja pienin paikka, mikä löydettiin, niin Sinisaaren autogrilli. Kaikki. Käydään katsomaan, millaiset hampparit tuolla on. Okei. Tossa on menu. Joo. Mä voisin ottaa pari hampparia. Mä otan Aura Burgeri ja Pulled Porki. Aura Burger ja Pulled Porkki. joo. Pistämään kaikilla mausteilla. Joo, saa laittaa kaikilla mausteilla. Ja sit mä voisin ottaa tämmösen pienen Zero Cola. Pieni. Joo. Tässä on Pulled Pork. Kiitos paljon. Tää Pulled Pork-hamppari näyttää enemmän joltain majoneesihampparilta, mutta katsotaan miltä tää maistuu. Mulla olisi Aura-hamppari tulos vielä, niin jos ei se siihen laittaisi ihan näin paljon majoneesia. Täältä nurkasta, missä on tätä Pulled Porkia, niin oikein hyvä makuinen. Mut kyllähän se niin on, ettei tosimies mitään majoneesia pelkää. Naamari vaan. Tää ehkä tarvitsisi jonkun haarukan, miltä tää pystyy syömään, kun tää ei oikein pysy kasassa. Nyt tuli toinenkin hamppari, eli 2 hampparia kädessä. Ai että, näitten kanssa jaksaa painaa taas koko päivä. Kävi haarukan pyytämässä, kun ei muuten pysty syömään.
Mut joku rahtari, ketä ei majoneesia pelkää, niin oikein sopiva paikka. Se ei mun mielestä tässä maussa ole mitään vikaa. Tää on oikeesti ihan hyvän makuinen tää hamppari. Sitten lähdetään tuhoamaan aurajuustohamppari. Tässäkin on majoneesi ihan reilusti. Sinisaaren autogrilli mikä onkaan, niin ihan hyvä hamppari, mut tää on semmonen setti, tässä on niin paljon majoneesia ja tää on niin rasvainen, että tämmösen pystyy ehkä syömään kerran vuodessa. Koska nyt alkaa jo pikkuhiljaa tää toisen hampparin kohtaa olla semmonen vähän tukala, huono olo. Mut niin koitetaan selvitä. Noin. Nyt lähdetään painamaan kohti kotia. Ja palataan siinä kohtaa, kun tuo lasti on purettu. Tai puretaan sitä. Varmaan kaatuu ja kaikkea tapahtuu. Tuolta Rauman suunnilta ja ollaan päästy takaisin kohti kotia. Ollaan niinku käytännössä kotipihassa. Ai että. Sitten pakitetaan tonne pihaan ja kaivuri alas ja ruvetaan kaivamaan. Ihan hyvin toi pysyy kyydissä kuitenkin, mutta kyllä ton huomaa ton Viton kanssa, että ei toi mikään vetoauto ole. Mutta tämmönen pikkumatka niin meni ihan näppärästi. Ai että, siinä se on kaikessa komeudessaan päästy kotipihalle ehjin nahoin. Huhhuh, vähän jännitti toi reissu kuitenkin. Ai että. Sitten ei muuta kuin liinat auki ja katsotaan miten päin se tuolta tulee alas. Toivottavasti oikein päin. Ei ole kyllä aikaisemmin ikinä kaivuri ollut, enkä aikaisemmin ikinä ajanut. Ja toi myyjäkin sanoisi, että aika hätäiseen toi niinku lähtee ja niinku liikkuu. Niin kyllähän se aika hätäiseen liikkuskin. Niinku noi on niin herkät noi ohjausvivut ja tapit, että se ei oo mitenkään maailman helpointa ohjata. Ei. Noin. Sitten se ei oo ku ajat on vaan alas tuolta noin. Huhhuh. Ja hypätään puikkoihin ja ruvetaan tykittämään. Otetaan tuleeko sutkuttaja täältä ehjiin nahoja alas.
Se on ihan hyvä toi kauha, ettei täältä lähtis muuten henki, kun tän kanssa tulisi. Sitten käännytään oikein päin. Tästä tulee pihalanattu samalla. Nyt kun jokaista kiinnostaa se, että kaivaako tää yhtään mitään, niin mä en oo ikinä kaivannut, mulla ei ole mitään hajua, miten tää toimii, mutta kokeillaan. Tosta liikkuu kauha. Hätäinen vehje. Mihin vittu suuntaan tää nyt kääntyy? Ja tonne. Kuten ehkä joku saattaa huomata, niin mä en oo kauhean monta kertaa tämmöisen kaivurin ratissa ollut. Tässä on ihan saakelisti näitä vipuja, jokainen tekee ihan omia juttuja. Mulla edes pari kertaa hiekat tohon jalkaan. Mutta niin kyllä tää kaivaa. Jumalan kautta tässä on voimaa pienessä kylässä. Ei tuntunut missään tommonen pieni kuoppa tehdä tohon. Ja heitti hiekatkin tänne saakeli. Aika nätti vehje. Hyvän näköinen. Ja hyvän kuulonen. Ai että, mä oon iloinen tästä vehkeestä. Nyt jatketaan kaivamista.
paalulle hei, että mä jatkan ton vehkeen opettelua. Se ei mikään ihan läpihuutojuttu näköjään ollutkaan, kun ei ole tuommoista ikinä ajanut, niin tossa on aika monta vipua ja mulla on vain 2 kättä. Niin mä jatkan sen treenaamista. Mut hei, kiitos kaikille, jotka katsoi tämän video. Toivottavasti tykkäsitte ja paina peukkuu, jos niin oli. Ja pistä kanava tilaukseen. Palataan seuraavan videon parissa. Se on moro.